Hei vaan kaikille ja tervetuloa seuraamaan Let's Play eli Pelataan sarjaa. Minä olen Fluojien ja pelaan tällä kanavalla kaikki omistamani pelit siinä järjestyksessä, kun olen ne aikoinaan läpipäässyt. Ja ne, jotka on tätä kanavaa seuranneet pidemmän aikaa, niin tietää, että meikäläinen on hyvin kiintynyt Final Fantasy-sarjaan ja japsiropeihin ylipäätänsäkin. Niin siinä vaiheessa, kun pelikeräily otti tuulta alleen, niin rupesi harmittamaan se, että tosissaan Dragon Quest-sarja, joka on siis oikeastaan voidaan pitää tämmösen japsi-rope-genren tämmösenä esi-isänä ja oikeastaan semmosena niinku alkulähteenä, kun aikoinaan sitten Koichi Nakamura ja Yuji Horii yhdistivät voimansa ja ottivat vaikutteita länsimaisista roolipeleistä, kuten Wizardista ja Ultimasta, ja kehittivät sitten manga-artisti Akira Toriyaman taiteen kyllästämänä sitten tämmöisen ensimmäisen aika tämmöisen niin kuin vaatimattoman, nykymittapuulla vaatimattoman tämmöisen niin kuin roolipelin, niin joka sitten loppuun historiaa, niin harmitti kauheasti, että japsirope ystävänä niin en ollut kauheasti tähän vielä tutustunut. Ja totta kai nämä pelit piti sitten järjestyksessä ruveta pelaamaan. Niin hommasin sitten Game Boy Colorille tämmösen Dragon Warrior 1 ja 2, tämmösen tupla tämmösen pelikasetin. Ja tässä on muutamia tämmösiä Quality of Life-parannuksia tehty siihen alkuperäiseen, kun ensimmäiset 4 Dragon Warrioria ilmestyi siis 8-bittisellä Nintendolla. Sen jälkeen sitten 5-6 jäi Japanin ihmeeksi. Dragon Warrior 7 ilmestyi Pleikkari 1:llä myös Amerikassa. Ja sitten koko maailmanlaajuiseen levitykseen pääsi vasta Dragon Quest 8, jonka myötä sitten tämä Dragon Warrior, tai tämmöinen länsimainen nimi tipahti kokonaan pois. Ja sen takia juuri tämäkin pelailu sitten pelataan Dragon Quest-nimen alla, koska sehän tämän sarjan niin kuin varsinainen nimi on. Ja tosiaan tässä tämä on loppujen lopuksi aika vaatimaton ja yksinkertainen peli. Tässä yksinäisellä sankarilla pelataan yksi yhtä vastaan taisteluja hirviöitä vastaan, ja tämä maailmakaan ei ole suuren suuri. Mutta nautitaan siitä tästä niin kauan kuin tätä kestää. Eli tarina, kun aloitetaan täältä, historiallisen sankarin Erdrikin, tai tässä pelissä Loton, tai jos mietitään tämmöistä japanilaista lausumisasua, niin Roton jälkeläinen saapuu Alefgardin maailmaan ja tänne Tantakeelin kuningaskuntaan, jossa on tapahtunut hirveitä. Kuten täältä alkuanimaatiot meille kertoo, pahan suopa Dracolord on tämmösen valon kuulan käynyt ryöstämässä ilmeisesti sitten kuningaskunnan aarrekammioista, ja myöskin sitten prinsessa Gwaelin on sieltä lähtenyt matkaan ja messiin. Ja nyt sitten tämä Erdrikin jälkeläinen saapuu sitten pelastajaksi. Eli kuningas täältä meitä heti tervehtää. Tervetuloa kaukana menneisyydessä. Jumalat antoivat Erdrikille valon kuulan. Ja sillä hän ajoi meitä piirittäneet hirviöt pois tästä maasta. Mutta Dragolord, joka on pahuuden ruumiillistuma, ilmestyi tyhjästä ja sinetöi tämän pyhän valon kuulan pimeyteen. Ja ilman sitä pimeys nielaisee tämän koko maailman. Ja meille kaikille koittaa tuho. Rohkea Fluojien, rukoilemme sinua, tuhoa Dragolordia, palauta se valon kuula. Ja saat ottaa nämä arkkujen sisällöt avuksesi matkalla. Ja täällä minun kammiossani olevat tyypit antaa sinulle ohjeita. Joo, miekkaa ja magiaa. Sieltä saadaan ensin rahaa ja sieltä saadaan myöskin soihtu ja avain pois täältä sitten täältä meidän kammiosta. Neuvonantaja, tiedätkö Lady Lorasta? Joo, siis Lady Lora on tämä Gwaelin. Tässä versiossa hän on Lady Lora, mutta kaikissa muissa versioissa hän on
Gwaelin? Lady Gwaelin on kuninkaan ainoa lapsi, ja kuningattaren menehtymisen jälkeen hän on ollut kuninkaan tuki ja turva. Puoli vuotta sitten hänet siepattiin hirviöiden toimesta. Vaikka ei kuningas siitä puhukaan, niin en voi kuvitellakaan, minkälaisessa hirveässä tuskissa hän oikein on. Rukoilen sinua, pelasta Lady Gwaelin. No kyllä vain, se on sankarin hommaa. Ja täällä Tantageelin linnassa ei nyt tällä hetkellä ole juurikaan mitään tekemistä. Täällä on tällaisia lukittuja ovia, jotka sitten saa auki, kun ostetaan tämmöisiä yleisavaimia Rimuldarin kylästä sitten jossakin vaiheessa, mutta se on vielä kaukana tulevaisuudessa. Lady Gwaelin, missä hän on? Onko hänet jo surmattu? Oi, miten kauhea ajatus. Anteeksi, unohdan mitä sanoin. Hei, kuulitko jo? Huut kertoo, että hirviöt tuhosivat kokonaisen kaupungin. Paha tilanne. Täällä on masentunut sotilas. Lady Gwaelinin perään itkee. Joo. Niitä Quality of Life-parannuksia, mitä on niihin Nessi-versioon tehty, niin on esimerkiksi se, että tässä ei tarvitse ihan yhtä paljon grindata tasoja. Koska sitä on vähän nopeutettu, sitä prosessia. Mennään ostamaan täältä ensimmäiset varusteet. Elikkäs, otetaan täältä tämmönen pamppu. Ja saman tien sitten tuota kätöseen. Hienosti näkyy tämä Erdrikin jälkeläisen käteen sitten, tämä miakka. Miakka sitten etsiytyy. Monet rohkeat nuorukaiset ovat lähteneet kaupungista vain kuollakseen. Toivottavasti sinulle ei käy samoin, rohkea Fluojian. Täältä kaupasta voitaisiin käydä ostamassa pari herppiä. Ne on niinku pelin poussöneitä. Pari soihtua. Ja sitten täältä löytyy myös accessori nimeltä Dragon Scale, josta ei mistään ei näe mitä se tekee, mutta kun mennään tänne valikkoon, niin voidaan pukea tänne päälle. Klubi meillä onkin jo tossa. Armoria ei meillä ole, eikä myöskään kilpeä, mutta Dragon Scale kun laitetaan päälle, niin me saadaan oikeasti defenssiä pikkusen lisää. Sitä ei missään lue, mutta sitä se oikeasti tekee. Ja täältä voidaan huhuja kaupunkilaisilta saada kuulla, että legendaarisen trupaduurin Garinin harppu haudattiin hänen mukanaan. Sitten täällä on tämmönen guppe, joka auttaa meitä pääsemään kirouksesta eroon, jos semmonen kirous-status-ailmentti meille koskaan tulee. Minä olen matkusteleva kaupustelija ja tulen Garinhamista. Garinhami on pohjoisessa täältä katsottuna ja kun meri tulee vastaan, niin lähde länteen. On tosi vaarallinen reissu kylläkin, koska hirviöt hyökkäsivät minunkin kimppuuni lukemattomia kertoja matkalla. Ihmeellistä, että olen edes hengissä. Sinäkö olet Erdrikin jälkeläinen? Onko sinulla todisteita? No ei ole. No, jos sinä olet todella hänen jälkeläisensä, niin sinulla pitäisi olla Erdrikin sinetti mukanasi. Joo, ehkä me semmosesta sinetistä kuulemme vielä jotain tässä pelin aikana. Mitäs sä? Tiesitkö jo? Huhutaan, että voit ostaa avaimia jostakin kaupungista. No sehän kuulostaa oikein mukavalta. Sielläkin olisi avaimella avattava ovi, mutta eihän meillä mitään avaimia ole. Lähdetään tästä pikkuhiljaa sitten kartoittamaan tätä maailmaa. Oikeastaan ennen kuin lähdetään matkalle, niin täältä isketään tämmöisen Dragon Questin oikein niin kuin perinteistäkin perinteikkään vihollisen kimppu. Eli täällä on näitä tämmöisiä sinisiä limoja tulee vastaan, josta saa tietenkin
yhden experience pointsin, mutta tässä alussa, niin onko se niin, että siihen ensimmäiseen tasoon, niin siihen tarvitaan vaan joku 7 experienceä, niin se ei ole niin kauhean paljon vaadittu. Että sen verran tässä grindataan aluksi, otetaan vaikka helat sitten tuolla täyteen tuolla majatalossa, niin sen jälkeen on hyvä lähteä sitten vähän kartoittamaan ympäristöä. Tässä aika nopeasti, kun sä matkaat täällä maailmassa, niin aika nopeasti noi viholliset käy ilkiämmäksi. Ja tässä alussa, niin sä oot aika heiveröinen, eikä sulla oikein oo muuta kuin noi herpit on sitten semmosia, millä sä pystyt itseäsi parantamaan. Niin. Et sä voi kauhean kauaksi mennä. Toki se on sama, pelasit sitten mitä tahansa japsiropea, niin yleensä tää tilanne tässä alussa on tällainen. Ja eikä muuksi muutu. Mutta niin kuin sanottu, niin nämä yksi yhtä vastaan taistelut, niin nämä on tämmösiä aika nopeasti taputeltu. Ja samoin kuin Final Fantasy 1:ssä, niin saadaanko me enemmän experienceä punaisesta limasta. Ujjötta! Sieltä! Strengthi nousi ja agility ei noussut ollenkaan. Toikin taitaa olla vähän randomia, että mitä sä saat noista leveleistä, niin. Kolme kultaa maksaa tää nukkuminen täällä. No niin, nyt lähdetään kohti Kolin kaupunkia. Ja katsotaan, mitä tulee tässä matkalla vastaan. Kolista me käydään hakemassa Pixiefluutti, joka on siis tämmönen, millä pystyy nukuttaa vihollisia. Joskus toimii, joskus ei. Että se on vähän tommoista onnenkantamoista. Sen lisäksi sieltä haetaan tommonen Strength Seed, eli Seed of Strength, jolla sitten pystytään nostamaan meidän strength-tasoja ihan tuosta noin vaan. Ja se on semmoinen randomi määrä, mikä se nousee. 1-3 se voi se strength nousta. Ja on siihen tullut siihen tulokseen, että kannattaa tässä, varsinkin just tässä Game Boy Advance-versiossa, niin, tai Game Boy Color-versiossa, niin kannattaa justiin resettiä painaa kylmästi niin kauan, että se Strength Seed antaa sulle sen 3. Niin. Sieltä tracki pakettiin, ja nyt tässä kohtaa voi olla ehkä kannattavaa käyttää yksi herppi ihan sitä ajatellen, että siellä on tulossa nyt vahvempia vihollisia tämän sillan toisella puolella. Nyt kun Koll rupeaa lähestymään, niin jotta sieltä tuli heti. Kokeillaanpas, saataisko me tortsilla saa tehtyä yllättävän hyvää damitsiä. Katsotaan, saadaanko hengiltä. No ja näin! Se oli yllättävän vaarallista. Ja sieltä saatiin parannusspelli meille vielä kaiken lisäksi. Taas herppi. Ja sen jälkeen nytten, kun tulee vihollisia vastaan, niin me ehkä pärjätään niille. Katsotaan. Että nyt on kyllä vähän liian paha tilanne. Nimittäin toi fireballi tekee ihan poskettomasti. Damitsiä. No niin, ihanaa. Päästiin sentään karkuun. No niin, Kollin kaupunki. Ja täältä Pixiefluutti käydään hakemassa erään tyypin jalkojen juuresta. Cleon aviomies niin lähti etsimään avaimia, mutta kuinka se sellainen mies pystyy niin kuin näin kauniin vaimon jättää taakseen? Ja täällä on sitten Cleo. Ei se mitään, kyllä minä siitä selviän. En halua olla taakka hänelle.
Täällä olisi asekauppa, josta vois ostaa... Mitäs täältä pystyykään ostaa? Täältä voi ostaa kopperi... kuparimiekan ja iron... tämä haarniska, mutta iihän meillä sellaiseen on varaa. Kaupassa ei ole legendaarista miekkaa myöskään. Ehkä se ei ole kaupan. Joo, ei ole legendaarista miekkaa, ei. Tämän miehen jaloissa on pixifluut. Tässä näin. Sillä saadaan viholliset uneen. Oletko sinä ollut saarella, eteläisellä saarella? Rimuldarin saari on etelässä. No niin, se on se, mistä niitä avaimia saa. Tämä on kuumien lähteiden kylpy. Aivan loistavaa. Hei, onko täällä yläkertaa täällä innissä? Käydään katsomassa, mitä ja ketä siellä on. Ha, minä huomaan sen. Joku kaunis nainen sinulle tunnustaa rakkautensa. Kuulin huhuja Rimuldarin kaupasta, joka myy avaimia. Voi kuinka mukavaa. Ja toi puff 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 on se, mitä me saadaan seuraavaksi nähdä, jos meillä vaan rahat riittää. Nimittäin tää on tämmönen näissä sieltä saatiin se Strength Seed. Dragon Quest-peleissä tämmönen jatkuva meemi, elikkä on olemassa tämmönen niinkun huff puff, tämmönen hieronta, ja siinä vaiheessa, kun sä maksat tämmöisestä palvelusta, niin tämmönen nainen sitten rupeaa naureskelemaan ja käskee sun mennä vattalles makaamaan, ja sen jälkeen sitten tulee puff puff puff. Puff puff puff! Eikö ookin kivaa? Puff puff puff. Puff puff puff. Siinä kaikki. Kiitos. Hunajaiseni. Joo. Ja siitä on monenlaisia teorioita, että mitä siellä oikeasti tapahtuu sitten tässä puff puff hieronnassa. Eräs mies kertoi, että hän näki maailman kauneimman naisen tuolla eteläisessä luolassa. Mutta siellä luolassa on hirviöitä. Ei voi olla siellä kauniita naisia. On kuvitellut kaiken. Mitäs tää myy? Sitten taas tosta tortseja lisää ja herppejä ja nyt meillä ei olekaan sitten enää rahaa. Hyvästi! Joo. Itse asiassa toi viittaa siihen, että tää Lady Gwaelyn niin on nimenomaan viety sinne eteläiseen luolaan. Golemin-niminen jättiläishirviö pelkää huilun melodiaa. Joitakin hirviöitä ei voi raalla voimalla voittaa. Jos olet taistelussa, niin käytä niitä vihollisten heikkoja kohtia. No, tehdään työtä käskettyä. Elikkä mietin, että kun siis meillä on nyt tällä hetkellä on semmoinen tilanne, että nyt lähdetään tekemään Death Warpi. Laitetaan ensin tältä valikosta toi. Me saatiin nimittäin tommonen haarniska tosiaan. Eli tommoset ihan tavalliset vaatteet tälle meidän sankarille, niin saadaan pikkusen lisää defenssiä, niin mennään kokeilemaan, että jos saatais joku vahvempi vihollinen ihan tuurilla päihitettyä, todennäköisesti sellaista ei tapahdu, mutta jos kuitenkin saatais, niin saatais experience-pongoja. Aivan käsittämättömän upeaa, sieltä saatiin 8 experience-pointsia. Death Warpi, nimittäin jos sä kuolet tässä pelissä, niin se teleporttaa tonne Tantakeelin linnaan sinne Kunkun luo, ja sinnehän me halutaankin. Niin. Taas tosta vähän damitsiä, ja ui, että saatiin Skorpionikin hengiltä. Ja nelostasolle aivan upeeta. Aivan upeeta.
Fireball-spellikin saatiin. Joo, siis tässä kuoleminen tässä pelissä, niin se ei oikeasti haittaa mitään, koska sä et menetä muuta kuin puolet rahoistas, ja kun me tuhlattiin kaikki rahat tuolla kollissa, niin ei ole mitään harmia tässä tapahtunut. Miten sinä kuolit? Oikein, olen suuresti pettynyt, mutta annan sinulle toisen mahdollisuuden. Joo, toivottavasti näin ei käy uudestaan. Joo, ei varmaankaan. Niin, nyt on peli tallennettu, ja nyt voidaan kokeilla, että paljonko me saadaan siitä Strength Seedistä. Ei! Yes, that's more like it. Joo, elikkä tuossa voi resetin kanssa leikkiä niin kauan, että sä saat sitä strengthia sen maksimimäärän, mitä sitä Strength Seedistä voi saada. Elikkä aivan loistavaa. Niin, ja meillä on helat ja taikavoimat on täysillä, niin ei muuta kuin lähdetään sitten etsimään niitä avaimia. Mutta ensin meidän täytyy lähteä tonne kohti sitä... mikäs se olenkaan se kaupunki? Se on Garinham, joo. Se on semmoinen paikka, missä se legendaarinen trupaduuri on asunut, ja se on sitten nimetty hänen mukaansa, mutta me ei mennä sinne kaupunkiin vielä. Sen sijaan me yritetään päästä tommoseen luolastoon, josta löytyy meille sitten lisää strength seedia ja lisäksi tämmönen tavara, joka me voidaan myydä äärimmäisen kalliilla myöskin, niin mennään katsomaan, kuinka hyvin se meiltä onnistuu. Ja sekään ei haittaa, vaikka henki menee, koska tosissaan rahoja siitä ainoastaan menettää. Täällä rupeaa olemaan jo vähän vaarallisempia vastuksia tulla vastaan, niin pitää pikkusen Välillä voi olla, että joutuu juoksemaan taisteluista tai sitten käyttämään herppiä, mutta se on sitten sen ajan murhe. Voi olla, että tulee tässä tosiaan matkalla kuoloja, mutta ei anneta se häiritä. Tullaan sitten uudestaan. Tää Fireball-hyökkäys, niin tää on kyllä kohtuuttoman tehokas tässä vaiheessa peliä, että sä justiin pystyt näitä skorpionejakin pistää ykkösellä pataan, mutta tämän meidän sankarin noita manapongoja, niin niitä on sen verran vähän, että ei oo tuhlattavaksi asti. Pitäisikö meidän nyt sitten se yksi herppi käyttää? Nyt on enää yksi herppi. Mut katsotaan, mitä tapahtuu. Luolaan mennään ja otetaan täältä se tortsi käyttöön. Niin. Ei muuta kuin tutkimaan paikkoja. Brli. Jes, vitostaso. Harmi vaan, että noita ei saa noita HP:tä ja MP:tä täyteen ollenkaan. Sun täytyy vaan kestää. Nää on hirveitä sokkeloita nää luolat kyllä, että niin tää on sen verran helppo spooki. Sen pystyy ihan yhdellä iskulla. Kun vaan saa ensimmäisen lyöntivuoron, niin sillä pärjää aika hyvin. Joo, tämä musiikki, mikä tässä on, niin on legendaarisen Koichi Sugiyaman, joka on siis ollut Dragon Questin tämmönen hovisäveltäjä. Ihan voi että paetakko vai taistella. Meillä on vielä pariin tulipalloon on. Päästäisikö pakoon ykkösellä? Päästään, aivan loistavaa. Niin, hän on menehtynyt tässä vuonna 2021 valitettavasti.
Ja hän on kaiken Dragon Quest-musiikin säveltänyt, että todella kunnianarvoisa säveltäjä, että hänen käsialaansa on nämä kaikki mahtavat. Joka siis itse asiassa on vähän niin kuin toi Final Fantasy preludikin, niin toi Koji Kondo niin sävelsi aikoinaan sen silleen niin kuin aika pienessä ajassa niin. Jotta mikä tää on, mennäs äkkiä karkuun. Hirveitä vihollisia. No, pitää pikkusen säästellä näitä meidän voimavaroja. Kuinkahan monta fireballia tämä trolli kestää? Niin pahoja vihollisia, että näitä kyllä paetaan välittömästi. Mutta nyt kun me mennään tänne näin, niin täältä löytyy meille Iron Shield. Ensimmäinen kilpi. Noin. Nyt meillä on defenssiä vähän enemmän, mutta se ei tarkoita sitä, että me pystyttäisiin silti olla ihan reteesti täällä. Täällä itse asiassa meillä tätä ei tarvitsisi hakea, koska tämä War Ring on sellainen tavara, joka on klitsaantunut tässä Game Boy Color-versiossa ja taitaa olla kaikissa muissakin versioissa. Jotta tässä on kohta kuolo edessä. Keritäänkö käyttää herppiä? Keritty. No, palataan hetken päästä tähän takaisin tähän tilanteeseen. Joo, se ei tosissaan ole maailmanloppu, jos henki menee tässä pelissä, koska sen verran pienet on nämä sanktiot, mitä tästä tulee, niin rahaa menetät, mutta et sitten paljon muuta. Ihanasti sieltä poltergeisti menehtyi. Sen verran kävin kaupoilla, että kävin ostamassa yhden tortsin lisää ja sitten herpit täyteen. 6 herppiä pystyy olla täällä valikossa, että sä et pysty määrään sen enempää niitä kantamaan mukana. Et se on niinku sitten tämmönen vähän niinku varmistus sille, että sä et niinku justiin niillä pelkästään pysty selviämään, vaan pitää olla muutakin. Ja täällä pikkuhiljaa ruvetaan pääsemään sinne paikkaan, minne olen halunnutkin. Katsotaan, pääsenkö pakoon ruulilta. Vähän vaikuttaa huonolta. Yes. Niin täältä saadaan Mystic Nut, jolla saadaan MP:tä nostettua. Ja sitten Strength Seed, eli siellä on sitten lisää resettiä luvassa tulevaisuudessa, kun yritetään saada tuosta Strength Seedistä täydet. Ja nyt jos laskut on mennyt oikein, niin meillä pitäisi olla ja level 6 sieltä aivan upeeta. Harmi kun noi agilityt ja guardit ei nouse ollenkaan. Niin laskujeni mukaan inventorin pitäisi olla nyt täynnä. Ja se on sitten meillä semmosessa tilanteessa tämä, että me voidaan lähteä raidaamaan eräs erittäin tärkeä arkku jatkon kannalta. Se on semmoinen arkku, josta voi saada 1/16 mahdollisuus, niin sun on mahdollista saada sieltä semmoinen accessori kuin choker, tämmöinen kirottu kaulapanta. Niin katsotaan täältä meidän itemivalikko. Jes, se on täynnä. Ja nyt kun ruvetaan kokeilemaan, kuinka monta yritystä se vaatii, että sieltä sitten tulee. Okei, siellä tuli soihtu. Me yritetään uudestaan.
rollataan yksi kerta. Katsotaan, kuinka monta kertaa pitää rollata, että tulee se jokeri. Mitä ihmettä kolmannella? Joo, laitetaan vaikka tämän War Ringin tilalle, koska sitähän ei tosiaan tarvita. War Ringin lensi ja jokeri sitten. Jos sä laitat ton kirotun kaulapannan itsellesi, niin sä joudut kirouksen valtaan ja sä joudut käydä sen sitten parantamassa sillä kuppella siellä Tantekeelin linnassa. Mutta eihän me sitä haluta. Sen sijaan tosissaan halutaan Death Warpi seuraavaksi. Katsotaan, kuinka monta vihollista me saadaan nirhattua tässä odotellessa, että henki menee. Täältä saadaan 670 kultaa. Se on valitettavaa, että me joudutaan menettää se kulta tässä taisteluiden lomassa, kun me halutaan se Death Warpi. Ei se mitään. Meillä on paljon rahaa tiedossa, nimittäin toi jokeri, mikä me saatiin tuolta rollattua tuolta arkusta, niin se antaa meille oliko jopa, se on yli tuhat kultarahaa. Niin. Mikäs sen ihanampaa? Hyvästi! No niin, ja täällä on kuningas taas pettynyt siitä, että Floyena on heittänyt henkensä, mutta tää on mitä paras hetki tallentaa ja sen jälkeen ruveta rollaamaan sitten tätä strength seedia täältä. Tosta. Ei! Jee! Noin, nyt meillä on strengthi kasvanut ihan poskettomasti ja kohta meillä kasvaa muutenkin sitten strengthi. Levelit kasvaa ja sitten me saadaan uusi ase tässä ihan hetken kuluttua. Käydään täältä ottamassa, laitetaan vielä toi Mystic Nutti, niin saadaan MP:tä lisää. 4 MP:tä saatiin. Nyt voidaan Fireballiakin tykitellä ihan eri malliin. Ja sen johdosta sitten oikeastaan voitaiskin käydä täällä innissä nukahtamassa ja ottamassa vaikka turtsi. No en tiedä, tarvitaanko me. Me nyt varmaan ainakin yksi tortsi voidaan ottaa. Tässä on se hyvä puoli, että sä pystyt vaihtamaan noitten tavaroitten paikkaa tuolla valikossa, toisin kuin Final Fantasyssä. Sä et pysty siinä alkuperäisessä heittämään niitä pois. Pimeinä emulaattorin vuosina yritin sitä Nessi Dragon Warrioria silloin joskus pelata, mutta aivan hirveästi puusta pitkään en siinä päässyt. Ja voisin kuvitella, että siinä pelissä en muista tarkasti, mutta voi olla, että tosissaan on näin, että sä et sen pysty niitä vaihtaa sitten tuolla siellä luolastossa näiden tavaroiden paikkoja. Voin olla väärässäkin. No joka tapauksessa, nyt lähdetään sinne Rimuldariin, kun meillä on strength seedit on kerätty niin, että ollaan voimakkaita kuin mikä. Ja sen lisäksi sitten meillä on toi jokeri, jolla me saadaan sitten tarpeeksi rahaa, että voidaan ostaa sieltä Rimuldarin kaupasta tarpeellista tavaraa. Nimittäin siellä on meille teräsmiekka saatavana ja siihen tarvitsee sen jonkun, onko se 1500 pitää olla ja meillä on sopivasti on rahaa saadaan siitä jokerista ja sitten muutenkin omasta takaa rupeaa olemaan sitä rahaa, kun ollaan raidattu luolastoja ja tuhottu vihollisia. Toki näistä vihollisista ei aivan hirveästi rahaa, kultaa saa, että huomatkaa muuten kilpi, joka on täällä meidän sankarin kädessä, kun mehän saatiin se Iron Shield sieltä luolastosta. Brrli. Ja tämä on itse asiassa, tämä eteläinen luola on se, mistä toi kaveri puhuu, että näki siellä sen kauniin tytön, niin se on se prinsessa Gwaelin on täällä luolassa. Mutta koska meillä ei ole vielä avaimia, niin me ei sinne päästä. Täällä luolassa nimittäin on lukittu ovi, jonka takana on lohikäärme, joka vartioi sitten prinsessaa. Ja se lohikäärme on yksi tämmönen
välietappi, joka pitää saada sitten nirhattua tässä matkan varrella. Mutta tosiaan Rimuldarin avaimia tarvitaan, muuten ei sitä lohikäärmettä vastaan pääse. Se on ihan tosi juttu. Nyt ollaan taas uudella paikkakunnalla, niin otetaan täältä varmuuden vuoksi yksi herppi käyttöön, niin pärjätään paremmin tämän valtakunnan faunalle. Täällä tulee heti vastaan hirveä skeletoni. Katsotaan, tekee hirveätä lämää, mutta niin tekee myöskin meidän fireballi. Ja hetken päästä tekee meidän iskutkin kauheaa lämää, kunhan saadaan ostettua se teräsmiekka. Sut me pystytään päätetä ihan tällä meidän pampulla. Eikä ennen pitkäähän me saadaan myös taso ihan tolleen tavallisesti sitten, että ei huolta. Siellä on Rimuldarin legendaarinen avainkaupunki, sinne päästiin ilman sen kummempia. Tämä on Rimuldarin kaupunki. Ja täältä se ase saadaan, tämä teräksinen miakka. Myydään ensin täältä meidän tsoukkeri. Ja ostetaan sitten tilalle terästä. Nyt kun meillä on teräsmiakka, niin voidaan myydä tämä meidän klappi täältä pois. Muuta me ei sitten halutakaan myydä. Aivan upeeta. Kuka sinä olet? En ole ikinä nähnyt sinua täällä. Ei muuta kuin nukkumaan vaan inniin. Hirveen kallis inni. Mennäs katsomaan. Siis tämä Rimuldarin avainkaupunki, niin se avainkauppa, niin se löytyy täältä tämän kaupungin ulkopuolelta, täältä salareitin kautta. Missä Rogo on? Hän on myöhässä. Mitä hän oikein tekee? Joo, täällä niitä avaimia on. Elikkäs. Olisiko sellaista asetta ja haarniskaa, joka olisi tarpeeksi vahva Dracolordia vastaan. Ui, sieltä rahanaa. Death Seed! Loistavaa. Joo, on kyllä halapaa kuin makkara tämä erikoisavaimien ostaminen. Niitäkään ei voi kuin 6 kerrallansa ostaa, niin. Ja nehän on täällä Rimuldarissa, niin ne on halvempia kuin sitten muualla, koska siis uskokaa tai älkää, niin myös Tantegeelin linnassa niin on toi avainkauppa, mutta se on avaimen takana. Että tällaista pientä trollin makua on tässä. Mutta täällä Rimuldarinkin kaupungissa, niin täälläkin on avaimien takana on juttuja. Kun tosta mennään ja tosta mennään, niin täältä saadaan Life Acorn. Siitä saadaan lisää HP:ta. Kun sade ja aurinko yhdistyvät, niin sateenkaari muodostaa sillan. Alefgardissa on tällainen vanha sanonta. Ja aurinkokivi on Tantegeelin linnassa piilotettuna. Kuulostaa hyvältä. Jopa soturin pitäisi käyttää sormusta. Se kuuluu etikettiin.
Dragonlordi voi hyökätä koska vain. En pysty keskittyä minun hommiini, kun pelottaa. Olet varmaan tämän rohkean Erdrickin fani. Erdrickin menneisyys on todella mystinen. Sanotaan, että hän tuli ihan toisesta maailmasta. Hirviöt tulevat kohta tänne kaupunkeen. Mä jätin vaimoni Cleon kolliin, mutta kaikki rahani varastettiin hirviöiden toimesta. En voi palata koliin tällaisena. Että ei ollutkaan mikään tämmönen mies, joka vaan lähti ja jätti vaimonsa ilman mitään, vaan kyllä siinä tapahtui ihan vaan niin, että hän joutui ryöstetyksi. Kuka sinä olet? Minä täällä vaihdan vaatteita! Äkkiä pois täältä! Warping! Jaa, pitäisikö meidän no ei discardata mitään, vaan otetaan sen sijaan täältä ja käytetään Death Seed, 4 Guardinousi, aivan loistavaa, ja Life Acorn 5 HP:tä tuli. Ja nyt otetaan se Warpingi, ja Warpingilla päästään, jos halutaan, niin päästäisiin farppaamaan suoraa päätä tuonne Tantakeelin linnaan, ja miksi emme sitä tekisi? Olen matkaava kauppamies. Item shop, sieltä myydään herpit täyteen. Ei ole sitten muuta. Kiitos ja kumarrus. Nyt meillä on avaimia, joten siirrytään saman tien takaisin Tantakeeliin. Tantakeelin linna aukeaa edessämme, ja täältä sitten käymme nappaamassa. Vaikka vartija sanoo, että oikea sankari ei varastaisi, niin me raidataan nämä arkut. Rahanaa. Avain. Käytetyn tilalle. Mystic Nut. Ja Agility Seed. Aivan mahtavaa, että saadaan sitä agilityäkin, jota ei olla saatu noiden level-appien myötä juurikaan. Mystic Nut! Oi, vain 3 MP:tä. Olisikohan pitänyt rollata toi uudestaan resetin kautta? En tiedä, mutta tehty mikä tehty. Täällä ei ollakaan käyty vielä täällä yläkerrassa. Täällä on tyyppejä, jotka sanoo, että monet ystäväni ovat saaneet surmansa hirviöiden käsissä. Minusta tulee surullinen ja raivoisa, kun ajattelenkin sitä. Sinun täytyy taistella hirviöitä vastaan, että saisit kokemusta. Sinusta tulee kohta aina vain voimakkaampi soturi. Kyllä, kyllä. Mitäs tämä yksinäinen solttupoika täällä? Tarvitset avaimen avataksesi oven. Avain menee rikki sen jälkeen, kun käytät sen. No niin, täällä on meille ovi. Minä etsin kellaria. Se on jossain täällä linnassa. Joo, ja tuolla on itse asiassa vaarallinen paikka. Sinne emme mene vielä. Nuori, ja silti olet vaarallisella matkalla. Rukoilen turvallisuutesi puolesta. En muista tarkkaan, mutta jotenkin ajattelin, että tommoset pyhäköt, jossa on esimerkiksi justiinkin tässäkin on tuollaista kristillistä kuvastoa, niin ajattelin, että se olisi sensuroitu Nintendo of American toimesta, mutta ei sitten vissiin kuitenkaan. Ja tässä sanotaan taas kerran tämä, että kun sade ja aurinko tulevat yhteen, niin muodostuu sateenkaari. Ja se on tietenkin vinkki siitä, mitä meidän pitää tässä jatkossa sitten tehdä.
Mutta siitä lisää sitten, kun on sen aika. Piilotettu kellari täällä. Oi Fuojien, tiesin, että tämä päivä tulisi. Että Erdrikin jälkeläinen jonakin päivänä saapuisi. Ja tämän arkun sisällä on aurinkokivi, jonka Erdrikki jätti minun hoteisiini monta vuotta sitten. Sä tarvitset sitä Dragonlordin kukistamiseen. Avaa arkku, ole hyvä. Joo, otetaan se. Upeaa. Sinä palautat valon tähän maahan. Minä uskon siihen. Minä olen vahtinut tätä aurinkokiveä niin kauan. Minä olen hieman väsynyt. Minä olen ansainnut levon. Erdrikki, rohkea soturi, vieraili täällä ja antoi aurinkokiven. Näen hänet mielessäni yhä niin selvästi kuin päivä. Ja sinä olet hyvin samaa näköä. Life Acorn ja Hörb. Voi että pitäisikö rollata tää Life Acorn? Oo, 6 HP:tä. Kyllä nyt ollaan jo hyvin voimakkaita tässä vaiheessa, mutta ei kannata silti ruveta soitelleen menemään sotaan, vaan käydään uinahtelemassa innissä ja katsotaan, että kuinka paljon... Hei, täältähän pääsee avaimella tänne sisälle. Ei oo mitään! Muinaisiin kirjoituksiin nojaten, niin noi keijut pystyy laittaa sen golemin uneen. Me emme ymmärrä kaikkia asioita, mitä täällä on täällä. Mikos täällä? Käytiinkö me tämä dresseri raidaamassa? Warping. No niin, se on ihan hyvä olemassa. Nimittäin ajattelin, että mennään tonne Garinhamiin. Ja sen jälkeen sitten, kun ollaan se raidattu, niin sen jälkeen voitaisiin oikeastaan lopettaa tältä erää peli. Ja yllättävän nopeasti tässä vaan edetään sitten, kun vaan päästään alkuun. Siis tää alkuhan tässä on kaikista hankalin tässä Dragon Questissä, koska niin aluksikin se, että jos et sä tiedä, mitä pitää tehdä, niin sä jäät tänne taistelemaan näitä alkupään limoja vastaan, josta sä saat yhden experience pointsin per taistelu, niin ethän sä kostu siitä juuri mitään. Niin. Tää olisi muuten Erdrikin hautakammio, mutta ei mennä vielä sinne. Niin, se, että sä pystyt tässä keräämään näitä tasoja, niin sun pitää oikeasti uskaltautua tänne ulkopuolelle, mutta sitten taas noi viholliset tekee aivan määrättömästi vahinkoa, niin sun pitää oikeastaan odottaa niin kauan, että sä saat sen Fireball-spellin, että sä pystyt yliensä tekemään mitään vahinkoa, että kun sä oot tämän teräsmiekan saanut, niin sen jälkeen sulla on hommat aika hyvin niin kuin pullat uunissa, etten sanoisi. Mitä ootko sä menossa Garinin hautakammioon? Hänen harppuunsa kutsuu hirviöitä. En menisi sinne, jos olisin sinä. Kun minä olin nuori, niin minä matkustin kauas etelään Domdoran kaupunkiin. Joka on siis muissa versioissa taitaa olla, onko se Mercado nimellä. Ei, kun Domdora on itse asiassa, se on se tuhoutunut kaupunki. Ja sitten toi Mercadon kaupunki on sitten tää Cantlin. Joo, eli tosissaan vartija täällä miettii, että mitenkä hän on käynyt sille majatalon pitäjälle, joka kohteli häntä hyvin, niin ei oo hyvin käynyt. Siellä on Domdora, on se kaupunki, josta huutaan, että se on tuhoutunut. Okei, hän haluaa antaa meille nämä arkut täältä. Tortsi. Joo, ei tarvita tortsia. Copper Sword. Joo, ei tarvita sitäkään. Uusi, rahaa aina tarvitsee.
mitäs tää kaveri sanoo? Hmm? Avasit oven vai? No, ota sitten tämä avain. Mitä? Hautakammi on ovi vai? Ei minulla ole arvovaltaa sinulle sitä kertoa. Löydä se ihan itse ominen nokkinesi. No, se on itse asiassa tuolla täältä, kun mennään ylähäppäin, niin se löytyy tästä talosta, mutta ei siitä sen enempää. Käydään tutkimassa täällä paikat ennen sitä. Tuliko Tantegeelistä? Oli tässä luola matkan varrella, eikö niin? Sinne on laitettu Erikin muistomerkki. Minä näin sen. Hirviö lensi prinsessan kanssa tuonne itään päin. Voisiko joku hänet pelastaa? Kyllä vain. Mitä? Onko olemassa joku? No, vie viesti hänelle. Prinsessa on viety itään. Voi voi. Ei ollut tarpeeksi luottoa Erikin jälkeläiseen. Voisinko laulaa sinulle, muukalainen? Haluaisin olla Garinin tapaan legendaarinen trubaduuri. Kauan aikaa sitten trubaduuri Garin päätti pitkän matkansa tähän ja perusti kaupungin. Ja sen takia tämän kaupungin nimi on Garinham. Aivan mahtavaa. Tuolta saa vissiin Warpwingeja ostettua ja niin edespäin, mutta meillä ei oikeastaan sen kummempaa ole enää tässä nytten tämän kaupungin suhteen, vaan otetaan täältä itemivalikko ja heitetään Warpwingi ilmaan ja näin sitten palataan takaisin tuonne Tantakeelin linnaan tallentamaan. Dragon Quest-sarja, niin se on pysynyt tähän päivään asti, niin semmosena niinku oikein inhoperinteisenä tämmösenä niinku vuoropohjaisena japsiropena. Ja sen takia se on myös rakastettu sillä lailla, että se ei ole jakanut ihan samalla lailla mielipiteitä, kuten nyt esimerkiksi toi Final Fantasy-sarja, jossa ei niin paljon ole ihan kaikkia osia sitten rakastettu ton Final Fantasy 10 jälkeen. Niin. Mutta ei mitään, kiitos toistaiseksi nytten tästä tämän Dragon Quest 1 seuraamisesta. Niin kuin sanottu, niin tää yllättävän nopeasti sitten rupeaa sutjautumaan, kun päästään alkuun. Sen jälkeen, kun pääsee tuhoamaan vähän voimakkaampia vihollisia, niin sitten saa noita tasoja, paremmat aseet, ja sitten noin justiin nämä Strength Seedit ja Defense Seedit ja muut tämmöiset, jotka nostaa sitten pysyvästi näitä tämän meidän sankarin attribuutteja, niin siinä pääsee tämmöiseen niin kuin tavallaan siitä alkukankeudesta ja päästään sitten raidaamaan näitä luolastoja ja löydetään vieläkin voimakkaampia aseita. Toki tässä on sillä lailla, että esimerkiksi toi Dragolordi, joka on sitten se viimeinen vihollinen, niin se on poskettoman voimakas, voimakkaampi kuin mikään niin kuin monta kertaa voimakkaampi kuin mikään muu vihollinen tässä, eli sä et pysty edes sitä voittaa muuta kuin onkohan se joku 17 tai 18 tasolla. Että tässä on nyt vielä aika pitkä matka siihen, mutta onneksi meillä on olemassa semmosia vähän kepulikonsteja, millä sinne päästään. Mutta niistä enemmän ensi kerroilla, ei muuta kuin nähdään seuraavalla kerralla. Se on moi!